Aki Keinänen ja laitahyökkääjä numero 82. 11 kautta, tai tää on 11 kausi Tutossa ja ensimmäinen kausi kapteenina. Siinä lähtökohdat tähän haastatteluun ja vähän jännittää, mutta koitetaan pärjätä. Kyllä mä enemmän maaliin sytyin, mutta totta kai jonkun pitää syöttää, että voi tehdä se maali. 159 kilometriä tunnissa on mitattu, että koitetaan sitäkin, että se paranisi vielä tässä iän myötä. No, neljävuotiaana aloittelin seurassa ja ehkä sitä siinä sitten rupesi miettimään, että tämä on aika kiva ja tästä voisi tulla jotain enemmänkin. Et ehkä se neljävuotiaana sitten lähti homma alkaa. Jalkapalloa, kahdet harjoitukset, ensimmäiset ja viimeiset, ja pesäpalloa pari kesää. No varmasti Tutossa ainakin mestaruus 2008 taisi olla, kun Kajaanissa nostettiin pysti kattoon, että se on varmasti ollut semmoinen ainakin mielenpainuvi. No on varmasti Jukurit tällä hetkellä. Lyhyt vastaus on. No täällä on kaikki mitä on luvattu, niin on aina niistä on pidetty kiinni ja tossa on siviilipuolen hommatkin semmoset, että ne on sopinut tähän kuvioon aika hyvin, että en mä oon nähnyt mitään syytä, miksi en pelaisi. No, siinä on vielä pitkä matka, että katsotaan. Voi olla, että pelataan vielä senkin jälkeen. 25 on luvannut ja vähän joka paikkaan, niin kyllä mä lupaan tähänkin 25. No kyllä, aina kun lähdetään kauteen, niin kyllä mestaruudesta pelataan, että se on ihan selkeä juttu. Että voitetaan keväällä viimeinen peli, niin se riittää muuta. No se varmaan joskus tuli tehtyä sieltä nollakulmastakin niitä maaleja, mutta ne on nyt viime vuonna vähän unohtunut. Että tämä oli hyvä kysymys ja muistutus siitä, että voisi kokeilla taas, jos ne menisi tänäkin vuonna. Ehdottomasti Kalpa. Reeneissä 75 ja peleissä 85. Sen verran kun tangossa on rautaa. No ei ole mitattu ja toivottavasti on, että kyllä tässä nyt aina silloin täällä yritetään sen eteen tehdä hommia, että titteli pysyisi täällä. No kummiyritys, Sali 82, tuli mukaan silloin jokunen vuosi sitten ja ajatus tuli sieltä, että he haluaisivat, että ottaisin 82 numeron käyttöön ja siinäpä se tarina on. Markku Vuorisalo. Puoli kiloa päivässä ja mitä siitä sitten viikkotasolla tuleekaan, joku parempi matikan taitaja pystyy sen laskemaan. No kai sitä Teemu Selänettä tuli ihailtua ja varmaan vieläkin jollain tasolla tulee ihailtua. Kai mä vanhin tosta joukkueesta on ja eikö se aina vanhin ole kapteeni. Tää onkin helppo. Tuukka Pulliainen.